Moikka, se on minä Tuukka, ja jos te haluatte tulla mun Discordiin, niin tulkaa vaan. Ja voi täältä, kuten aina vaan niin mulla on, niin te voitte miettiä, ja tää ei ole niin hirveen käsikäyvä. Vaan klikkaamaan tästä, mene tänne, sitten mene Discordiin ja kuumuttaa Discordissani. Sitten mä menen tänne. Tuossa voi painaa vaikka EvoStream. Lähetä. Boom. Ja täältä mun kanava on täällä ja jos sä haluat oikeesti kutsua, niin laita sen muuta, kun mä olen tän oman palvelimella. Ja olen täällä. Aina niitä miten mä saan kutsun, että jos joku sainaisi jonkun numeron, niin se menee täällä minun kanava. Ja tää mun kanava on täällä. Jos painaa Discord, niin boom! Tervetuloa mun palvelimelle. Ja täällä voit laittaa mulle viestiä. Mä voin ottaa sun kaverikseni ja boom! Heippa! Ja hyvää koulumatkaa!